Pidemmät askeleet ennen nostoa. Etuosa sisään. Älä kiire, älä kiire. Etuosa sisään. Näin. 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 Etuosa sisään. Älä jännitä hartioita. Ei haittaa, ei haittaa. Kun sä passivoidut kädestä, niin sä passivoidut myös jännittämään hartioita. Ei haittaa. Avaa. Okei. Jääistumaan. Vieläkin pikkusen liikaa ajoa siinä lautan nostossa. Kyynät kulma ja lento. Anna vaan käden joustaa. Vaikka sä pidätät sitä, niin älä jähmetä kättä. Noin. Noin. Annat sen kättä. Noin. Ei haittaa, mutta vieläkin se juoksee. Sun pitää saada se vähän enemmän takaisin ennen sitä nostoa. Aika hyvä laukka. Käännä etuosaa. Ja nyt on noin. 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 Asetus vasemmalle. Noin. Noin. Rennot kädet. No, tee siirtyminen raviin. Odota. Odota. Tuossa se tuli vähän syvälle ja ehkä vähän tyhjäksi. Ja sitten kun sä haluat tehdä siirtymisen, niin sit sä sanot, ajaa, oh no. Käännä etuosa. Hienosti, näin ylhäällä. Rento käsi. Asetus vasemmalle. Kuopi, älä niin kovaa. Noin. Sit nosta. Auta raipalla. Älä jää kuristaa. Noin. Ja sit kehut pakuta samalla. Sit kun se nostaa, sun pitää reagoida vähän nopeammin. Sekä raipan kanssa, et sit taputuksen kanssa. Vähän enemmän, vähän nopeammin keskustelet sen kanssa asiasta. Mä jännitä kättä. Näin. Hellitä oikealta. Vielä. Yes. Älä jää kantaa niitä myöskään oikealla ohjalla. Joo. Sitten raviin ja vielä kerran nostat lauttaa. Älä kaadu eteenpäin. Ja rupeat jännittää sitä, että pysyykö se nyt lautassa. Ei sun tarvitse sitä jännittää. Se on sen hevosen työ. Ovaan. Tuossa taas kun tapahtuu toi, että se vähän vetää ylös, niin sä vähän jähmetät kättä. Siinä kohtaa just ei saa jähmettää, vaan siinäkin niin käännä. Jos se tulee näin, sä siirrät raviita harjoituksissa ja se jähmettää näin, niin käännä. Älä jähmetä omaa kättä, sun pitää reagoida vähän nopeammin. Ei haittaa. Puristat liikaa. Retro. Tuu takaisin, ei oo kiire. Käännä etuosaa. Käytä oikeeta ohjaa. Hellitä oikea. Odota. Noin. Asetus vasemmalle. Pehmeä vasen sivu. Tuu vähän takaisin. Rennommat jalat. Sä voit antaa sen laukannoston oikealla hetkellä. Rennommat jalat. Vasen takajalka on ilmassa. Älä aja. Käännä etuosaa. Täytyy ruveta vähän voimistelee sitä tässä vastalaukassa. Hyvä, rennot kädet. Anna käden joustaa. Vähän niin kuin käy. Näin. Jäistumaan. Vakita hartiat taaksepäin. Käsi edessä. Juu, sinne päin. Yes. Sitten älä kaadu eteenpäin. Työskentelet. Vähän paremmin kanna polvi tossa. Varsinkin kun se vähän kaatuu eteenpäin ja heittäytyy. Kanna polvi. Älä kaadu eteenpäin. Hyvä laukka. Oikein hyvä laukka. Sitten se ei saa tulla liian vahvaksi sinne oikealle ohjalle. Ei saa tulla niinku tavallaan suoristaa sitä. Okei, vaikka se asettuu vasemmat laukat vasemmalle ja on pehmeä vasemmasta sivusta, niin se ei saa myöskään vetää täältä oikealta. Tai et sä et saa jäädä vetämään täältä oikealta. Ja kerran vielä vasemman laukan nosto. Älä kiirehdi. Käsi edessä, se ei saa tulla lyhyemmäksi kaulasta. Hyvä. Paranee heti, kun sä päästät itses vähän paremmin. Tuolla pidät ja se nostaa näin. Se nostaa silloin siitä alusta